Hei vaan kaikki ja tervetuloa Ihanat albumit Skräppäyskoulun viimeiseen kertaan. Tällä kertaa mä en varsinaisesti meinannut enää skräpätä mitään, vaan käydään pikkasen läpi sitä, mitä me ollaan käyty tässä koulussa, Skräppäyskoulussa läpi. Ja sen jälkeen jokainen saa osallistua tähän viimeiseen haasteeseen tekemällä sellaisen työn, mikä itseä tällä hetkellä eniten inspiroi. Eli yritetään vähän ammentaa niistä kaikista opeista, mitä me ollaan tässä käyty läpi ja tehdään niistä sivu. Ja mä pikakelauksella käyn läpi, että mitä me ollaan täällä oikein tehty. Eli ensin me tehtiin sivu, missä oli kolme pääelementtiä. Meillä oli otsikko, valokuva ja tarinointi. Ja siitä kaikki oikeastaan lähtee liikkeelle. Kaikki sivut on oikeastaan vain näiden kolmen elementin kanssa leikkimistä ja niiden variointia eri keinoin. Ja me aina kuvitetaan se sivu siihen tunnelmaan sopivaksi ja haetaan niitä ideoita ehkä siihen kuvitukseen, joko sen kuvan niin kuin siitä, mitä siinä kuvassa näkyy, tai sitten niistä kuvan sisällöllisistä elementeistä, eli mitä muistoja se herättää tai mitä tunteita se herättää. Ja tässä haettiin näitä värejä. Mä muistan, kun mä puhuin siitä, että toi oranssi tulee tuolta näistä pienistä yksityiskohdista ja hymiöpaperi tulee tuosta kännykän sisällöllisestä niin kuin siihen liittyen. Ja tää oli tämmönen hyvin perussivu, missä näkyy selkeästi ne kaikki tärkeät, tai ne kaikki pääelementit. Sitten seuraavassa sivussa lähdettiin miettimään kuvaa. Mimmonen on hyvä kuva? Millainen kuva on hyvä skräpättäväksi ja miten voi lähestyä tavallaan sitä sivun tekemistä siitä kuva edellä niin sanotusti. Ja mulla oli mustavalkoinen kuva mun pojasta ja mä lähdin rakentamaan tätä sivua jotenkin kuva mun mielessäni, miten mä sen nyt selittäisin enää. Eli kuva oli periaatteessa se lähtökohta, ei nämä tarvikkeet, eikä niin kuin värimaailmakin tuli sieltä kuvasta. Ja kuva on mun mielestä niin kuin sellainen tärkeä elementti, mikä voi antaa siihen skräppäykseen paljon. Se voi antaa niin kuin monella tasolla siihen paljon. Se antaa vinkkejä siitä sommittelusta, se antaa vinkkejä siitä värien käytöstä. Ja se antaa vinkkejä myös siitä koristelusta, koska kaikki voidaan tavallaan niin kuin ideat löytää siitä valokuvasta, mitä käytetään. Eli kannattaa aina niitä valokuvia hyödyntää myös sen visuaalisen niin kuin muun sälän tekemisessä. Sitten me puhuttiin tarinoinnista, joka on mulla ainakin sellainen, että mä oon lähtenyt niin, että mulla ei ole ollut juurikaan tarinointia, että se on musta ollut tosi vaikea. Mutta mä oon kehittynyt siinä pikkuhiljaa ja nykyisin mä tykkään, että mun sivuissa on, ei välttämättä paljon tekstiä, mutta jonkin verran aina kuitenkin. Koska se avaa sitten sitä kuvaa ja tunnelmaa jälkikäteen paremmin kuin pelkkä kuva. Ja tarinointihan voi olla käsin kirjoitettu, se voi olla osa sitä sommittelua, se voi olla tulostettu. Sen tarinoinnin voi toteuttaa hirveän monella tapaa, eikä ole mitään yhtä oikeaa tapaa toteuttaa sitä tarinointia. Mutta mä suosittelen, että aina joku pieni teksti kannattaa kirjoittaa, koska se on mukava sitten jälkikäteen. Joo, täytyy sanoa, että nyt kun mä katson mun vanhoja sivuja, kun niitä on nyt kertynyt kuitenkin vuosien varrella aika monta kymmentä, varmaan satoja, niin ne sivut, missä on pieni teksti, niin ne on niin kuin ne on antoisia nyt lukea, koska se palauttaa vielä voimakkaammin sen muiston mieleen, mikä siinä sivussa on haluttu taltioida. Ja tämä on tämmöinen hyvin niin kuin selkeä ja simppeli sivu muutenkin. Ihan mielenkiintoinen lisä mun omiin valokuva-albumeihin. Sitten puhuttiin sommittelusta ja tässä käytettiin mixed mediaa tässä sivussa, eli täällä käytettiin akryylimaaleja. Ja sommittelussa puhuttiin siitä, että kuinka erityyppiset sommittelut tukee tietyn niin kuin erityyppisiä tunnelmia. Tämmönen, mä en itse asiassa tiedä, onko tämä edes paras mahdollinen sommittelu, mitä mä oon ikinä tehnyt, mutta
Mutta tässä on kuitenkin tällaista niin kuin toimintaa kulmissa, jolloin se niin kuin ohjaa sitä katsetta tavallaan tämmöisessä diagonaalissa. Toi edellinen sivu, mikä mulla oli tässä, niin se on taas vaakasommitelma. Ja sitten oli selkeä pystysommitelma. Eli näitä sommitelmia voi tehdä erilaisia. Ja puhuttiin siitä, että hyvä sommitelma toimii eri päin. Vaikka sä kääntelisit tätä paperia, niin hyvä sommitelma toimii joka suuntaan. Ja hyvä idea onkin yleensä se, että sä katsot sitä työtä vähän kauempaa, jolloin sä näet, että toimiiko se vai eikö se toimi. Sitten me puhuttiin väreistä. Ja värit oli mulle se kaikista jotenkin tärkein asia, kun skräpätään. Eli se on mulle läheinen. Se on mulle jotenkin henkilökohtaisesti helpoin tapa myös lähestyä skräppäämistä. Mä varitsen yleensä kaikki koristeet, kaikki maalit, musteet, kaikki mitä mä käytän, niin mä valitsen ne värit edellä. Sopiiko ne värimaailmaltaan siihen mun työhön ja siihen tunnelmaan, mitä mä haluan tehdä? Ja jotenkin se on mun mielestä ihanaa tässä skräppäyksessä, että sä voit tehdä tosi kauniita ja upeanvärisiä töitä ilman, että sun tarvii varsinaisesti osata mitään. Sä voit vaan yhdistellä ihania juttuja, jotka on ihanan värisiä ja sopii mahtavasti toisiinsa. Eli se on mulle tavallaan ollut aina se, mistä mä oon lähtenyt liikkeelle. Sitten me puhuttiin otsikosta ja piti tehdä sivu, jossa otsikko on pääroolissa. Ja se on myös hauskaa. Kannattaa aina, niin kun, tai helposti tässä skräppäyksessä, varsinkin kun pitkään tekee, niin jymähtää tiettyihin tyyleihin, että on se otsikko siellä ja kuva on siinä ja samanlainen sommittelu. Mutta sitten kun me lähdetään haastamaan itseämme ja tehdään isoa otsikkoa tai me tehdään jotain kiekuraotsikkoa tai me lähdetään ikään kuin jotenkin tiedostaen haastamaan itseämme tekemään uudella tavalla, niin niistä meidän sivuistakin saattaa tulla niin kuin ihan uudenlaisia. Me saatetaan löytää jotain uusia tyylejä, mistä me tykätään. Eli kannattaa aina kokeilla tehdä vähän erityyppisiä töitä ja niin kuin herätellä sitä omaa tekemistä sitä kautta. Ja otsikko on niin kuin sinällänsä mun mielestä myös merkityksellinen siinä mielessä, että se on se, mikä yleensä ekana sattuu sen valokuvan ohella silmään. Eli siinä voi sillä otsikolla jo viestiä aika monenlaisia juttuja. Joo. Mä itse tykkään tästä työstä. Tämä ei ole mulle kauhean tyypillinen, tosi yksinkertainen työ, mutta mä tykkään tästä värikontrasteista ja toi otsikko on kyllä todella tommonen silmiin pomppaava tässä työssä. Tykkään. Sitten oli tätä, että tehtiin eri kokosta kuin mitä normaalisti tehdään. Se on samalla lailla kuin toi otsikon muuntelu, niin tää, että sä muuntelet näitä työn kokoa, niin se pakottaa kanssa niin kun miettimään uudella tavalla sitä skräppäystä, sitä tilankäyttöä ja sommittelua. Ja jotenkin mä itse asiassa dikkailen tästä, että vaikka ei ehkä nyt mikään masterpiece ole sinällänsä, mutta tää tekee tämmöistä eloa tähän mun työhön. Joo, ja viimeiseksi työksi oli sitten tämä, missä muunneltiin kuvakokoa siitä perinteisestä kymppikoosta. Ja tämä taas, samoin kuin nuo edelliset, että kun me lähdetään muuttamaan jotain, mikä on meille hirveän tuttu ja turvallista, niin me tullaan huomaamatta kokeilemaan uusia tapoja tehdä sitä sivua ja uusia sommitelmia. Ja nyt sitten mun mielestä tässä on nyt käyty sellaisia perusasioita läpi, minkä avulla sitä omaa skräppäystyyliä pääsee tai pystyy lähteä kehittämään. Ja mun mielestä sellainen olennainen asia siinä, että oppii jonkin uuden asian, oli sitten kyse skräppäämisestä tai pyörällä ajamisesta, niin on se, että sitä tekee tarpeeksi usein ja sitä toistaa ja harjoittelee. Ja kukaan ei ole niin kuin seppä syntyessään, eli ne ensimmäiset sivut ei välttämättä aina ole niitä parhaita. Ne ei välttämättä ole just semmosia, kun sä olit kuvitellut sielus silmin. Mutta ainut asia, mikä siihen auttaa, on se, että sä tartut niihin askartelutarvikkeisiin valokuviin ja rupeat tekemään niitä sivuja säännöllisesti ja kokeilet uutta. Kokeilet tehdä tietyn tyyppistä, jos ei se miellyttänyt sua, teet toisenlaista, kokeilet
laittaa monta kuvaa. Jos siitä ei tullut hyvä, laitat yhden kuvan. Ja tavallaan ainoastaan tekemällä oppii. Sillä, että harjoittelee, sillä, että kokeilee monen tyyppistä. Joku tykkää mixed mediasta, joku kokeilee mixed mediaa kerran ja toteaa, että se ei ole niin kuin oma juttu. On pakko kokeilla. Muuten ei niin kuin tavallaan kehity siinä hommassa, eikä löydä sitä omaa tyyliä. Ja mä varmaan jatkan niin kuin jossakin vaiheessa tämän skräppäysvideoiden tekemistä. Joo, varmaan, siis tää on musta kivaa, mulla on vielä paljon ideoita, mitä mä haluaisin esitellä ja näyttää. Varsinkin just, mä itse tykkään käyttää mixed mediaa, niin siltä puolelta jäi nyt aika vähäiseksi tää videointi. Mutta toisaalta, jos lähdetään liikkeelle, jos opetellaan niitä perusteita ikään kuin, niin silloin mun mielestä se mixed media tulee mukaan pikkuhiljaa. Et ei kannata ahnehtia siinä, tai jos tuntuu siltä, niin totta kai kannattaa ahnehtia. Mixed media on kivaa ja sitä kannattaa harjoittaa, jos siitä tykkää. Mutta toisaalta se ei ole mikään semmoinen ehto, että on pakko käyttää kauheasti mixed mediaa tehdäkseen hienoja sivuja. Et mun mielestä tästä sivusta tuli ihan kiva, missä mä en käyttänyt mitään kuviopapereita enkä muita koristeita kuin nappeja. Eli se ei ole niinku semmoinen välttämättömyys missään tapauksessa, ei ole niinku, että mitä enemmän sitä parempi. Ja mulla on itse asiassa sellainen pyyntö, että jos tuntuu, että teillä skräppäyskoululaisilla on jotain ideoita, mistä te haluaisitte vielä nähdä videoita, niin laittakaa tulemaan, koska mä kyllä mielellään sitten teenkin niitä. Joo, toivomusaiheet saa esittää. Ja sitten muistakaa se, että tässä on nyt elokuun aikaa osallistua tähän Studio Calico-kittien arvontaan. Eli elokuun aikana voi vielä osallistua niihin haasteisiin ja tehdä ja linkittää 6 työtä, jolloin on mukana siinä Studio Calicon kittien arvonnassa. Ja voi rauhassa omaan tahtiin tehdä, eli voi aloittaa vaikka, jos tää on ensimmäinen video, minkä sä näet, niin sä voit mennä takaisinpäin ja tehdä sieltä alusta niitä haasteita tai näitä osallistua näihin skräppäyskouluihin. Eli tää ei ole aikaan sidottu niin. Ja näitä saa tehdä toki elokuun jälkeenkin, mutta elokuun lopussa mä arvon ne kitit, mitkä mulla on. Ja toivottavasti tästä on ollut teille iloa ja hyötyä ja toivottavasti jollain on skräppäyskipinä syttynyt näiden videoiden myötä ja on innostunut kokeilemaan tätä skräppäystä, koska se oli mun tarkoitus, kun mä lähdin näitä videoita tekemään. Ja kiitos tosi paljon kaikille osallistuneille. Te olette tehneet todella hienoja töitä ja musta on ollut ihana katsoa niitä mahtavia töitä, mitä te olette tehneet ja linkittänyt mulle. Ja jotenkin se on niin hienoa nähdä, että kuinka erilaisia töitä ihmiset aina siitä samasta aiheesta saa tehtyä. Ja kiva, että on ollut uusia ja vanhoja konkareitakin mukana. Jees, mä toivotan kaikille aivan siis ihanaa kesää ja palaillaan skräppäyskoulun merkeissä. Moi moi!